kilpailijaa ja kaikki pääsivät maaliin siitä. Erityismaininta. Kaikki voivat olla tyytyväisiä. Pansiorata ei ollut mikään liian helppo toisille. Tosin kyllä tuli tosi kovia tuloksia. Nyt tehdään sillä lailla, että julistetaan voittaja kolmikko. Loput tulokset tulee sitten tuonne 7K:n kisakoneeseen, eli 7k.fi kautta kisakone, niin luultavasti tässä piakkoin tänään, huomenna, viikonlopun aikana viimeistään. Ne tulee tänään joskus illalla sitten. Joo. Puolen yön paikka. No niin, viimeistään. Tarkistuslaskenta ottaa hiukan aikaa, mutta kyllä tulee. Ei pääse kotiin sitä ennen kuin täytyy ehkä testata rataa vähän lisää. Aivan, okei, no selvä. Jospas minä nyt luettelen voittajat 3. sijasta lähtien. Ei tullut tasatuloksia kärkikolmikossa. 3. Pansion Frisbeegolfradan avajaiskisoissa tuloksella 51 Marko Lehtinen. Tässä hetken aikaa hengata niin ja tyylikkästi nauttia tunnelmasta. 2. Pansion avajaiskisassa tuloksella 48 Mikko Laihonen. Ja kiistaton mestari avajaiskisoissa tuloksella 45 Joakim Vaukkonen. Erityisesti voisi vielä mainita toisen kierroksen tuloksen 21, että tehkää perässä. Melkoista. Näin. Homma menee nyt sillä lailla, että tuossa on 3 kiekkoa. Voittaja saa valita ensin, sitten toiseksi tohtori Mika Haapalainen ojentaa tällaisen melkoisen pystin voittajalle. Aika makea. Eli Joakim, lähestyppä palkintopöytään, ota siitä kiekko ja sitten saat vielä tuosta takan reunukselle tollasen aika uniikin pystin. Kiitoksia. Kisa ihan Mukiin meni niin sanotusti. Alright, hienoa. Yrität tästä napsuvasta palkintopöydästä, et sitä valita. No katso hieno. Ei näin. Saa vähän. Näistä. Sitä ei syö. Kyllä mä lähettän käsiä. Menee vaan uudestaan. Se on niin pantri. Niin varmaan siellä. Se on siellä kisa jotain. Kaikki Pala keissiä. No voin mä täällä vaan on. tai haluatko sä esittää? Saa pyytää, niin jos kaikki haluaa tuloksia sinne 7K:n kisakoneeseen.